pelipaikoilla kuule ihan nyt näillä näppäimillä tuossa kohta ruvetaan vähän jigailemaan tuosta ahventa, jos koetettaisiin tuossa tuommoinen pikkunen luoto, niin koitellaan tässä vähän jigailla tässä joo. Tästä tällä perunalla koittaa action juttujakin ottaa, mutta se on vähän sitten suop nähdä miten onnistuu. Tuossahan tuo näkyy, että vaan vituun läppä kun tulloo ettenkään. Joo, tässä ruokatauko pidetään. Ei tuosta äsken tullut ahventa. Oltiin tuolla näkyy tuo pienluoto ehkä. Jossakin se kahvitauko. Kahvitauko on nyt vähän luotaillaan. Luotaillaan tässä, että miksi sitä lähtee koittamaan seuraavaksi. On teillä tonttia mistä ehtii. Vai mitä on hymiin miettiä? Saatana, just piäs iheltä irti. Perkelee! No on tuon aika hyvän kokoinen äsken, tai eikä oo. Saatana, saatuu kummis. Nyt on kuhaa purulla tässä linnan edustalla. Terveisiä vaan kaikki, jos Vertsuille maa hallutte, niin kannattaa tulla tiellä pyörähtämään. Nyt on tästä antanut muutama aika hyvän tällin. Tuli vaan eka mikä jäi kiinni tältä kohdalla. Toivotaan, että tulisi vähän lisempää. Eli pieni koha. No on kyllä. Onpahan se toimittiivisesti suottu. Kyllä. Ai. Stingin nappas. Come on. Perkele. Onko se ne? Elää pyörissä. No. Stingerin nappas alaleu. Nyt on kiinni. Joo, menee vankomaan. Sieltä nousuu heti seuraava. On vähän isompi kuin äsken, mutta ei paljon. No, eipähän jäänyt munat pattaan tälläkään reissulla. Ja saatiin vähän edes jotain tapahtumia jo videolla. Jatketaan kohta. Kylläpä pärskättiin. No, nyt olisi vissiin vähän isompi kuha. Kuha ottaa kaverilla tuossa kiinni. Kyllä se okuma ainakin taipuu vähän. On ihan nätti kuhaa perkele. On yllättävän paljon pirtaa. Tässä on yleensä aika laiskoja ollut minun kuhat. Mittakala. No, näytähän nyt. Pitää piilossa ottaa koukku pois. Kyllä, nätti kuha. Jatketaan. Sinne täytyy. Mennään vähän tuo viskomaan, missä vitussa se luoto. Tuossa on tuo sinne. Tuohon mennään heittelemään. Vähän aktiivikalastusta. Tässä tuosta kahvitaavulla ollaan. Pistetään räkää. Kyllä. Kaverilla on niin paha rapuula, että se ei pysty kohta olemaan. Muutama heitto jikikuhatusta suottiin. Eipä sen kummosen miettiä. Kohta vois lähteä tuonne yhteen lahukkaan vähän ahventa koittamaan. Vai mitä?
Kyllä vaan. Mikä vittu yli iso perhe. Niin taitaa olla. Sää on perkele kun morsia Johanna Tukia se häissä, mutta ehkä vähän parempi. Kyllä se arska. Missä vittu se on koko aurinko? Kyllä se höllii. Pitkistä aikaa viikonloppuna tämmönen keli. Sua nähdä kyllä minkälainen tulloo tästä videosta sitten. Seuraava. Sitä. Kaattaahan nyt. Kalaa kummissakin. Oo. Sää on vieläkin kun morsian. Tässä luotaillaan vähän penkkaa, äsken sitä ei löytynyt mitään. Äsken rupesin hajottamaan, kun ei tullut tärppejä yhtä. Näkköhän ton tuostakin, että ei tuollakaan kovin helppoa oo. Tuo vihreä on ollut tänään kovaa väri. Kaikki melkein tullut tuolla mitä on. Semmosta. Vittu. Otetaan edes vähän aikaa siitä vedea nää. Ei vittu, on tämmössä. En kyllä tiedä, onko tästä nyt mitään hyötyä, kun et sitä näe mitään. Ei vittu. Ne mennään keula alla töpsiä koko ajan. Kyllä, kyllä. Ei vittu, kova. Tämä vittu. Tälleen. Oi voi, pitäis varmaan se GoPro ostaa. Vai mitä? Vähän parempi kuin tässä. No niin, tässä taas vähän tämmönen päivitys tähän näin. Päivän isoin kuhaan nousi siitä just. En paljon vittu nuo silmät pullistuu piästä kuin perki. Niin ei keriinny kyllä nyt taistelukuvaamaan, mutta nätti kuha! Nätti kuha! Oi vittu, aika terävää. Pitäisköhän täältä levu... Eiköhän mä sen ruokakalaksu käytä. Ei vittu! Nyt oli pakko laittaa video pyörimään, kun muutama vitummonen tärppi ollut. Just kaveri nosti tuossa tommosen 1,5 kilosen ylös. Jos saitais vähän reaktioita tänne videolle. Vittu saatana! Jäis kunnolla kiinni, vittu perkele. Ei vittu! Ei, siellä on. Fish on vittu, nyt on kyllä synkän pieni. Synkän pieni puikko, voi jumalauta. Synkän pieni puikko. Oh, ei vittu, nää on kaikki saatana tehdä.
Semmonen ylipieni. Takas kasvun. Toivottavasti tästä videosta nyt vittu saa jotain taloukkuun. Vähän hankala kuin suussa tää kamera. Niin. Joo, äsken käytiin makkaran paistossa. Ihan tässä on kohta 8 tuntia tullut tässä pyörittyä. Pertsultu ja heittojigailtu ja tuolla käytiin äsken makkaran paistossa tosissaan. Keli höllii vieläkin. Tässä varmaan hetki vertsuillaan vielä ennen kuin Argo painuu. Sitten tää Mojisalmelle lähtee ajelemaan. Puolen tunnin matka suurin piirtein. Hetki vielä vertsuillaan tässä. Toivotaan kaloja. Vai mikä? Olisi toi joku vähän isompi kuha kivaa saada. Isoin taitaa olla vähän vajaa 2 kiloinen. Suurin piirtein. Meni helikin lentää. No eipä siinä tuossa. Synkän kylmä saa.